Jopa se joo. Viikon paras perjantai. Eikö sitä niin? Niin ruukata sanoa. Pikkusen näyttää liian. Miten tämä on vähän niinku... Jaa, se on tuolta irti. Näyttikö pyörii kuin puolukka. Puolukka tuota sankon pohjalla. Vai missä se tuli? Semmosta. No. Katsotaan, osaanko tällä tuota kuormata, kun tuota eilen visuutin tuota nosturiitelin, että kun se on rynksyttänyt ja remonnut tuossa. Se eri mukava, kun se ei 30 senttiä lenku tämä hyttä täällä. Käännät nosturiin. Se oli itse pääsyyspäivä eilen, tai kansallispäivä, mikä se on. National Dagihan se on, punainen päivä. Oon sitä saanut ajamaan, niin lähteä. En tosiaan kehannut lähteä. Hallilla kävi vähän rasti hommia tekemässä. Makoili himaassa loppupäivä sitten. Tää mulla kaivattu uho. No tuli niin mahdoton kommentteja edelliseen videoon. Mistä minä nyt löydän? Tuolla on omat videot. Annaanko siitä pauselle. Jaa, ei pidä kyllä pitää mainokset ottaa. Mainokset oottat. Nyt ohita. Siihen tuli kaikkein, muista kirjoittaa aina kaikki. Hyvät näyttelijät tekevät elokuvasta, joo niin tekeekin tota. Mikä on se hyvä? Hyvät näyttelijät tekee elokuvasta pareen. Niin joo, totta kai tekee, mutta tota... Kyllähän se on se kirjassa, oli ainakin poliisin pojassa, niin se tarina oli aivan eri lailla kirjoitettu, miten se tuota elokuva on. En ole vieläkään jatkanut siitä, kun minä olen tuota. Pitää tuossa. Pitää tuossa kateilla, että milloin sitä jatkaa kuuntelemista. Minä olen tätä suomipoppia kuunnellut tuolla sovelluksella nyt. Pitää kuunnella sitä tässä. Tai jatkaa sitä kuuntelua tässä.
tulee taas semmonen hetki, että ei maistu radion kuuntelu eikä mikään muu. Joo, minä tässä on tosta, oi, hiekkaplaanalla on tekemässä kuorma, minä tätä vissiin loppu tässä se hakku, ei tällä vissiin enää koneitakaan ole. Saatiin on noilla laatikkorempat hintoihin. Joo, kyllä se tota... Oli jo se tiedossa, että se maksaa tuo laatikkoremo, jos se sattuu tulemaan eteen, mutta tota... Minä luulen, että se olisi ollut tota... paljon huokeampi kuin olisi älynyt silloin jo heti alussa, että se on viallinen tuo laatikko. Mutta eipä sitä, kun ei ollut tuommoista autoa likimaankaan, missä kokeilla, että miten se pelaa. Ja ei ollut mitään tietoa, miten sen pitää pelata, niin vaikka kyllä netistä lukki, että siinä on se ongelma. Mulla, se on tuo minun malli, niin se on niin kuin huonoin mahdollinen, mikä voi Audeista olla. Siinä on mitään muuta hyvää kuin se Quattron tekniikka. Siis voima siirto. Se on kuitenkin oikea neliveto eikä mikään leluun X-Drive Bemari. Ihan mekaaninen voimasiirto. Niin se, jos se vielä hajoaa tuon loota, niin se silloin jääpi tallin päähän tuo auto ja minä puraan sen ossiin ja touhua jonkun eri alustan ja vaihan nelivetotekniikan siihen sitten. Jos puuajo meinaa tympiä, niin tehas hommia, kun siihen minä kirjoitin kommentit. Joo, minä olin Ponssella silloin töissä vai? Ei se oo se kellon kahtominen, että milloin saadaan työpaikalle mennä ja milloin lähettää, niin että se katsotaan kellosta, niin ei oo minun juttu, se on kokeiltu. Koulussa tein esitelmän tuntemattomasta sotilaasta, jota en lukenut sivuakaan. Käry siinä kävi opettaja. Joo, tota. Minä en tiedä minkä ikäinen kaveri olet, oletko pystynyt netistä kahtamaan. Itse ei pystynyt kouluaikana niin kahtoa netistä mitään, kun ei ollut internettiä. Esitelmiä tehtiin. Minä itse muistan ala-asteellahan niitä ei taittu tehdä mitään esitelmiä. Vaan yläasteella niitä piti tehdä äidinkielen tunnilla näitä esitelmiä. Niin... mistähän minä rumpujen soittamisesta tein ja sitten... mikä se toi on? Keilailusta taas sieltä toi. Kyllä ne piti silloin mennä tuota kirjastoon ja kirjastosta ottaa kirjat lainaa. Saavi tuota esitelmän tehty. No, se oli vähän niinku pakko lukea niitä. Siitä aiheesta, mistä oli tekemässä tuota esitelmä. Niin on nyt tietysti nykyään vaikka netistä, mutta se on vaan nyt helpompi, kun sä pysyt kottoa sen. Silloin piti lähteä tosiaan kirjastoon hakemaan materiaalia, että saat pääsee edes lukemaan tuota aiheesta. En muista, miten arvosanat tuli niistä, mutta tuota, siitä ajan niin paljon 30 vuotta aikaa, niin ei jaksa muistaa. Mä muistan kuitenkin esitelmän aiheet, mitä ne oli. Pikkusenhan se ääni saattoi tietenkin väristä kuin luokan eessä.
joutui tuota seisomaan ja puhumaan, mutta siellä ei joutu monesti muuten niin seisomaan, vaikka ei, varsinkin silloin kun ei tehnyt mitään tunnilla, niin aika herkästi joutui tuota luokan eteen seisomaan. Tänä päivänä opettaja joutuisi linnaan, jos panisi tuota oppilaat seisomaan luokan eteen tai nurkkaan. Musiikin opettaja oli. Musiikin opettaja oli semmonen se tuota. Se veti aina vakavaksi, kun se tuota he yläasteella, kun se hermosto tuota. Ne oli silloin kaikkihan muistaa varmaan se valakosen muovin viivottimen niin. Siinä kun pikkusen no armeijan sanastoa käyttää, niin häröiltiin tunnilla, niin se otti sen valakoisen viivottimen. Ja ei sitä, kun sitä ei katsottu koskaan eteenpäin sitten, kun, niin se ihan yhtäkkiä sitten se olan takkaa kaksin käsi otti sitä viivottimen päästä kiinni ja pään taakse nosti se viivottimen ja täysillä rämätti johon niin pianon kanteen tämän pulupettiin. Sehän oli paska mennä housuun. No. Takapankkojen ajo taakse kun tyhjä. Onko pakollista? Varmaan niinkö. Vai onko hutera ajaa jos ne ees? Eihän se niinku ajettavuuteen sillä itessään vaikuta. No tietenkin teli-ilmassa jos ajaa, niin sillähän se on vähän helpompi kärryrungolle kuin pankot on eessä. Ei se niinku pakollista ole. Tästähän on käyty monestikin keskustelua tästä pankot eessä ajamisesta, että miksi niitä siirretään aina. Onko siinä on sitä koulukuntaa, että tuota olemassa, että ne osaa sanoa, että tiivisteet kärsii mukaan sylinterissä ja sylinterin varsi resonoopi tuossa kun aijaa, kun sehän on montako se on metriä pitkä tuossa tuo sylinteri, eikö se loppu pian 4 metriä, mitä se on pitkä tuo. Sylinteri varsin, että kun se ajetaan ulos tuon sylinteriin, niin ja sitten kun ajetaan, niin se tärisee. Eli väpättää siellä aijassa. Mutta en minä tiedä. Aijaahan ne Suomessa aika paljon. Tuolla etelämpänä niin pankot ees tyhjänä. En minä tiedä. Onko siinä? Onko siinä mitä perää sitten? Ei no kyllä koskaan ketä tiiä, ketä aijaa pankot eessä, niin ei no kyllä koskaan ole siitä valittanutkaan, että sylinteristä menee tiivisteet. Mutta sitten tietenkin nämä ei ne ensimmäisenä sitä mainostamassakaan. Että ainakin omassa sosiaalisessa mediassa kyllä tulee välittömästi palautetta, miksi pankat on eessä. Justiinsa näin edellä mainitusta syistä, mutta milloin laitat nuppin ketjukoukut? Ei ole niin mitään aikataulua. Laittaa sitten kun jaksaa. On mulla ne koukutelineet on jo koukut, mutta ei ole niitä suojateippejä tuossa.
Onko Jonsissa ja Lockliftissä muuta eroa kuin tarrat? Ei siinä taida olla, sama nosturihan se on. Tänä päivänä. Ennen siinä vissiin oli jonkunlaisia eroja, mutta kun sehän on samasta tehtaasta, eikä ne tuu nämä. Niin sehän ennen vissiin ollut. Osaa sanoa, että se on vissiin, onko se Jonssi ollut vähän niin kuin premium-merkki. Että vähän semmonen luotettavampi merkki. Ne tänä päivänä ottaa Jonssin tekstillä sitä. Kyllä se on ihan sama kumpi se. Enempi se taitaa se imago-kysymys vai olla. Mersussa matkakulutus 5 litraa. No joo, niin varmaan voi ollakin. Ei taida neliveto olla kuitenkaan. Seisoo mullakin tallin päässä siellä, niin passatti millä matka-ajoa, niin ihan niin perkele, minne se tarttu. Matka-ajan ei tarvinnut miettiä sen, kun ajoi menemään vaan, niin se oli 5,5 litraa. Ei sitä tarvinnut niin. Lirruttaa. No. Joko oli se siellä. Onnistuin täydellisesti peruuttamaan vinnan ton kärryn tuohon. No tuohon on vastannut. Tuo hinta on kallista, ai. Tätä tahtoo olla, että kun ja varsinkin se suomalainen periaate, että jos yhdessä niin kuin nytten vakkikonsernin vehkeä, että jos yhdessä vakkilaisessa on vika, niin se on sitten automaattisesti kaikissa se sama. Että se on ihan täys paska. Se on ihan sitä suomalainen periaate, se lässyn periaate. Että saadaan vaan meteliä pitää. Sinnehän kirjoittikin joku kommentti, että taksilla ajettu 400 000, tai mitä on ollut. Ja niin kuin olen sanonut jollain aikaisemmalla videolla, niin tiedän ihmisiä, joilla on autovakkilaisia yli 400 000kin ajettu. Ja DSG:tä ja Audeja on yli 300 000 ajettu. Ja mihin ei ole laatikkoja, 250 000 ajettu ja Audeja. Laatikolle ei ole tehty mitään. Se on niin ihan tyhjä yleistäkkä. Joko ne siinä oli kaikki kymykymykset, niin ne vissiin oli tuossa. Tähän vauhti. Eli kun vaihtelee vaan tässä tämä puun paino. Välillä kun otat täyden kourallisen, niin nousee kuin tyhjää vai. Ja sitten välillä niin ei näyttää, että ei.
Ei tapahdu mitään. No. Oo, eri mukava on lastata, kun ei renksuta ja rymyä tämä. Eikö oli sinne tullut tosi yksi, että milloin lomaan pian? En tiedä milloin pian lomaan. Pitääkö yrittää saada tuo heinäkuulle se? Heinäkuulle, että se on ainakin pari viikkoa. Mehän on driftingin hommat kaikki, niin jos siinä saamassa saas piettyä tuota. Yhden viikon, niin ei tarvitse viikonlopun takkia tuota. Lähtee reissun päälle. Kävis samalla sitten tuota. Kahtelemassa vähän meininkejä tuolla etelässäkin. Ehkä, en tiedä. Ja kun se loma tulee ajankohta sitten tekee, en mennä kun nyt on lomaa niin kehtaan ressata ja liikkua mihinkään. Varsinkin tänä päivänä kun se on niin saatanan kallista joka paikka. Kaikki hotellit ja kaikki on niin perkeleen kalliita. Ja sitten meikäläinen kun jos haluaa lomalle lähteä, niin sitä haluaa kuitenkin nauttia vähän paremmissa olosuhteissa, eikä missään perkele. Kuseen polttamissa bed and breakfast paikoissa. Mun mökki tai hotelli oltava. Minä en ole niin yhtä mikä asuntovaunu autoihmisiä. Niitä ihan nakon näkee täällä tien päällä, kun töissä liikkuu ja noistuu niitä. Niin itse lähteä sitten tuon. Vaikka en todellakaan ole mikään lirraaja, mutta en niin ymmärrä sitä asuntoautohommaa. Ei ole minun juttu. Viikko pari vettä vuodessa sitä kaiken kaikkiaan. Sitten se seisoo tallin nurkalle. Niin kuin edelleenkin, että kun liikkuminen ei ole enää mitään halapaa. Ja sitten kun ne maksaa niin jumalattomasti vaunut ja autot. Ruotsalaiset on hirveätä niin kuin asuntoautovaunu kanssa. Että niitä on asuntovaunun liikkeitä on niin joka perkeleen kylässä. No täällä pohjoisessa ei niinkään ole, mutta tuonne Etelä-Ruotsiin kun lähdet, tai etelämmässä kun lähdet, niin siellä piissaa asuntovaunukaappoja. Ja sitten muuten eri asioista niin tykkäs kulkea lomilla jossain niin Norjet ja tuommoiset, mutta kun ei, kun täällä ei ole muuten ihan täällä kurjuudessa saapi olla. Niin ei tule kyllä lomalla lähettyä mihinkään Norjaan, ei todellakaan kahtelemaan mitään kitukossa koivikoita ja vaikka siinä on vuono- ja vuorimaisemat onkin. Mutta ei kyllä täältä pohjoisesta haluttaa lomalla vaan niin aina pois. Niin sanotusti ihmisten ilmoilla. Mistähän minä otan tämän jäävinikin sillä lailla? Täytyy tuolta ottaa, niin se on.
vissiin johtaja tulee hakemaan täältä, niin jäävi vähän siihen semmoinen. Ei tarvitse pelätä, että se lähtee pyöriin. Koittapaaka asettu. Ihmismääräisesti siihen. No! Enkä minä laskenut kouraa. Oliko se liian toisessa lajissa? Ilmeisesti oli liian toisessa reunassa, niin se ei tarttu. Eilen tuossa, eli mikä se torstaina, niin tuossa Suomi-popilla puhuvat siinä aamunlypsyssä sitä. Keskiviikkona oli tuo se eurovaalit nyt on, niin pienpuoluetentti oli jo. Niin se oli mulla pakko ruveta illalla kahtomaan, kun ne siinä mainosti, että mitä kaikkea siinä oli tapahtunut. Että onko tuo tosi, että sille semmoisia ihmisiä on. Niin se oli, mikä se oli? Suomen totuuspuolue, vai mikä se oli? Niin siellä oli sitten se totuuspuolueen puheenjohtaja sijaisena oli. Oliko se varapuheenjohtaja, vai mikä se oli? Siellä lähetyksessä, niin sitten kysyi, että miten se meni se homma? Niin kuin se juontaja siinä, että edustatte tätä puheenjohtajaa, mikä se olikas, Jaana Rogerius, niin edustatte sitä, koska tämä henkilö on niin kuin poliisin etsintä kuuluttama ja sitten teidän niin kuin eurovaali ehokas, eli se joka itse on niin kuin pelissä mukana, niin miksi hän ei tullut tänne? Eli Outi Alanen oli se näyttelijä, se ehokas sitten, niin että miksi hän ei tullut, niin niillä oli puoluelinjassa näkemyseroja, kun tämä puheenjohtaja, joka oli etsintäkuulutettuna, niin se halusi vähentää poliisien määrää ja oliko se määrärahoja. Ja sitten Alanen oli halunnut lisätä poliisin määrärahoja sitten. Ja on katsottu oman puolueen sisällä, niin on tuommoisia näkemyseroja. Ehokkaana on semmonen henkilö, joka ei noudata niinku puoluelinjaa ollenkaan. Toinen on etsintä kuulutettu sinne. No sitten sinne vähän aikaa taas höpöttivät. Mikähän se oli se? Se yksi äijä, se pinkit sortsit ja kesäpaita ja oli kyllä sandaalitkin vielä jalassa. Mistä ne oikein puhuu? Se oli jotain näistä tulolähteistä, että mistä saa lisää tuloja. Niin sehän oli, että pienydinvoimaa lisätä ja alkaa päästötöntä energiaa myymään Eurooppaan, että siitä saadaan niin verotuloja. Sitten seuraava argumentti oli siihen, että
kannabis pitää laillistaa, että siitä aletaan saamaan verotuloja. Siitä saadaan EU:lle rahaa. Ja niittähän se puuttui se juontaja siihen, että kun itse otit tämän kannabishomman esille, että sinut on tosiaan tuomittu tuota huumerikoksista. Päihteitä löytynyt kotoa. Ja oliko ne muutakin huumausaineita ollut mukana siinä, saanut tuomio siitä. Se oli tuota, sitten jotta minä olen sen pientä häiriä tähän, se on aiheuttanut tietenkin. Se on sama asia, kun hän olisi viinikaappi tuota kotona, että eihän se niinku muutu siitä miksikään se asia. Asia, että THL:kin on sanonut, että pitäisi niinku sallia kannabis, mutta sen juontajista sanottu niin, että se ei ole tällä hetkellä kuitenkaan Suomen lakien mukaista se kannabishomma. Mutta on melkoista sakkia on niinku politiikassa mukaan. No, havujahin melkoinen määrä. Joo, minä eilen tosiaan hallilla touhusin siinä, vaan ei tullut tuota. Ei tullut kuvailtua mitään siinä. Laittelin tuota tuohon minä räkkiin niitä vahvikkeita ja kulutuspaloja. Ja sitten panin tuonne se kumiin tuohon pankon päälle tuohon polven alle. Kärrystä, kun oli mennyt poikki toki riistäjän kettingit vientikuskilla. Sen jatko sormiliitoksella ja apurungon pultit kävin läpi. Ja mitä minä muuten? Rasvasin tieten niin ja sitten nosturin oven laito uuden tuo kaasujousen ja nosturitelineen voitelin ja kääntökehän voitelin ja niin ja vaihdoin sitten yhdelle navalle niin yksiltä nappolta ristiin vaiho sitten rattaa tuossa kärryssä kyllä. Tuohonpani sisäänlaittaa alako syömään tuolla kolmosakselilla tällä tien puolella, niin panin täällä tuolta oikealta ykköseltä niin vaihan tuota vasemmalle kolmoselle sitten tasaisesti kulunne mitä nuo yli pian puoli pintaa ainakin se enempikin on. Laitan tuonne niin se kuluu pahan tasaisemmin. Tuollahan ei sisään, oikealla puolellahan ei sisälajat kuluu, että ne kuluu niin ulkoreunalta syöpi, kun ne on menneet. Tuossa. Uranlaitoja myötä. Tien puolellahan se syöpi sisään laittaa, kun se. No kaikkihan nyt ymmärtää, miten se menee. Menee se hommel. Semmosta. Uusi viikko ja uudet kujet. Tää on taas yökvuoron lähetty.
tehty. Siivoille tässä tuun pikkulannissa ja pois. Siinä on, ja nyt se on enää nyttenkään on latuurissa, kun nytte on latuurissa. Virrat oli kaikki taas mikrovuoneista, mutta tuota, koetetaan se levit. Komiasti paistaa aurinko taas, silloin iltapäivällä 4, mitä se oli, 4 aikaa. No ei se täällä alempana satanut, vaan tuolla se sato minun korsun päällä, niin tuli kaatamalla vettä. No kylälle ajoi sitten siihen, niin 10 kilometrin päässä niin kuiva tie oli. Ja joo. Jospa tämä nyt taas pysyisi kuivana. Tämä keli. Ei hirveesti, ei oo vettä kyllä nyt tullut. Kun. Satoako ne pyhää aikana? Ei, se saa se pikkusen ripsutella. Mutta ei siinä kyllä oikeasti vesisaatta pitää. Semmosta viikonloppua meni siinä. Teepaita hommia tehessä ja siellä on muuten se, minä linkitin, kun panin siihen video, kanavan esittelyvideoksi, panin sen teepaita videon, niin käykääpä tilailemassa teepaitoja, niin ei tarvitse tuota muutamaa kappaletta alkaa. Muutamaa kappaletta tarvii alkaa tekemään. On sinne tullut jo hyvästi tilauksia. Ja sitten lippalakkeja itselle tilasin pari tuota eri kautta ihan semmosia, ne on premium lakkeja. Snappilakkeja, niin tuota kahtoo niitä minkälaiset ne onkohan ne tulee varmaan viikolla nyt. Niin. Jos niitäkin tyrkyttäis sitten. Ja syy miksi minä tilaan ne, niin nyt on vaan, että en oo saanut aikaiseksi tuota viritellä niitä omia vehkeitä tuota semmoseen kuosiin, että niille pystyis alkaa enempi painamaan, mutta saas vaan aikaiseksi tehtyä nuo kunnon pöydät tai tasot, että pystyy niinku levittämään koko paija siihen. Minkä minä tähän? Pitäis katsoa siihen soppia ennen tuota puomua. Kyllä ei tuo aat. Annahan lääkittimet, että ollaan oikein virallisen näköisessä. Niin pitää tuota tosiaan tehdä semmoiset pöydät, mihin sitten saapi upotettua se. Sen painatusvehken, niin saapi tuota levitellä ne puseerot siihen, kun se on vähän vaikea sihata tuohon kappeelle pöydälle paita ja sitten tuota, että se sattuu suoraan se painatus siihen. No. No sehän käynti nyt liikkaa, kun minä katson nyt toiseen suuntaan, että vielä tullaan eivissä. Semmonen, niin tota. Joo, ja sitten ne paijat, mitä minä tilasin itselle, niin ei ne ollutkaan kaikki niin hyvälaatuisia, kuin miltä ne näytti siinä, kun minä niitä ensimmäisiä siitä paketista auoja kahtelin silloin. Hoppihan tänne komiasti. Tässä ei paljon oo kattot. Paljon oo. Ei tavis tulleko pari kahta nippua, vaan viiä pois.
Jippo, se kuitenkin. No. Oloko sitten näin kauemmana kehto tuolla kahira. No niin. Oi, jaa, ketinkin. Paljonkin nää tullut? Siinä tulee sen verran, että ei tarvitse tuota mahtaa, kun kärryn keulalle laittaa vain loput, mitä on. Se on vähän pöliä tuo kameran mitta siinä mielessä. Ei pysty niinkö nippu keskellä kärryä aija siihen kameraan situt. Se ei hyväksy sitä. Siitä ei näy tuota. En minä ainakaan ole saanut menemään läpi. Ajattavat aina uudestaan kameran läpi. Tää nyt on saattettu vaan. Vuoka. Jaa, en mä mennä niitä siirrä. Katsotaan mitä ne näyttää. Semmosta. Miten tämä on? Tämä on huonosti tuossa. Joo, mennä viikonloppuna oikeastaan. Urheilua tuli seurattua aika voimakkaasti, kun EM-kisat alkoi. Se on mukava, kun ne näkyy kaikkia lajeja, niin sillä on tasaisesti. Ne tulee seurattua kuitenkin. Seurattua tulee, joo. Ei ne hirveetä mitään mitalijuhlia oo tuota suomalaisilla, mutta. Niitä on mukava kahta ja jännittää. Kiliin varsinkin nuo niin seiväshyppy, korkeus, maukari, kiekko. No siinäpä ne oikeastaan on ja kuullakin oikeastaan. Ja tietenkin miesten keihäs. Niin. Niitä tulee kyllä katsottua. Juoksut ne ei niinkään. Kiinnostele, mutta muita tulee kyllä katsottu. Tai siinä tulee oikeastaan katsottua kaikki, kun alat kahtomaan televisiota. Ja sitten on se mukava jännittää vähän sitä. Tee tulleen moksat. Noin. Niin ja tosiaan joo, kanava suosituksia, niin ottakaapa semmonen kuin Riku Arima. Joku on varmaan tietääkin henkilö, se on. Onko se pari otteeseen ollut Ukrainassa ihan etulinjassa taistelemassa, niin tullut sitä tuolla TikTokissa ja Instagramissa seurattua. Ja se oli nyt YouTube-kanava perustanut, niin sen voi sanoa, että siellä on niinku semmoista oikeata videoa.
Ei siinä kolme videoa kyllä nyt vasta oli siellä, mutta kyllä sinne varmaan lisää laittaa niitä. Joo, kaikkia nyt ymmärtääkö ne on sieltä. No ja minä voin sitä SS:llä alkavaa sanaa tietenkään sanoa. Tää alas sanomaan tässä, mutta No. Mutta ne on kyllä varmasti niin realistisia videoita kuin ollaan ja voi. Näille Instagramissa kirjoitinkin minä, että minä voin vähän mainostaa tuota kanavaa. Niin käykääpä ottamassa haltuun. Ne TikTokista löytyy ja Instagramista, kun kirjoittaa Riku Arima. A-R-I-M-A. Niin löytyy profiilit. Sitten myös no kirjoittaa YouTubeen vaan sen nimeni niin löytyy. Esimerkiksi talvella, tai syystalvella, milloin se oli, niin oli tämä Isaac Rautio, kun se on, mikä pitää sitä Futukastia ja Kast. Elikkä se on niinku podcasti siellä. Niin. Siellä oli vieraana tämä Riku, niin siellä on aika hyvä niin haastattelu, tuntia. Tää se kesti, en muista. Se olisiko joku tunti 45 minuuttia. Oli kyllä mielenkiintoinen podcasti. Nää laitan tuohon kuvauskenttään niin täkäyksen. Hirmu asiallinen kaveri puheessa, kun mitä on seurannut haastatteluja, jos on muita. Ja vasta se oli talvella nyt keväällä, niin Maikkarilla oli mikähän se oli se ohjelma, niin siinä oli kans haastateltavana. Niin saapi Some kun on nuo YouTube hommat pyörimään kunnolla. Kaikilla aina kiinnostaa tuommoiset taisteluhommat ja varsin toi, kun se on niin ajankohtainen. Päivittäin puhutaan siitä. Mä kirjoittelin niin sen kanssa perjantaina Instagramissa, niin en ala siitä sen enempää paljastelemaan. Ottakaa tili hallintaan, niin se sitten selviää kyllä ajan myötä, mitä sieltä on tulossa. Jää pikkusen. Semmotti. Ja sitten tietenkin kans se, mikä mä niin sen Futukastin, niin käykääpä katsomassa sekin, siinä on aika paljon on mielenkiintoisia aiheita. En muista tuleeko kerran viikkoon video vaan miten siinä tulee, mutta siinä on ihan mielenkiintoisia aiheita ja ihmisiä puhumassa asioita, päivän polttavia asioita. Sen näköisiä
täysiä nämä kuuset, että ei ole mikään ihmeessä tota joku polttiainen nousse. Ei vielä hirveen isosti ole. Muutamia tuntuu aina välillä silmä ympärillä pörräilevän tuossa. Se on taas tuo kettinkin tuolla pinossa. Miten se tuonne aina sattuu? Melko vänkkä näitä on puut kyllä. Känkkäneitä ja vänkkäne. Menisikö tuot kärrynkeulolle laatta? Menneehän ne, miksipä ne ei. Tässä on tosiaan vähän yli puoli nippua tulee tuon kärrynkeulolle. Joo, kun minä lauantai, kun se oli, niin minä kävin tuolla Torniossa ja Haaparannassa autolla ajelemassa. Minä ajattelin, että Ikeasta käyn kahtelemassa tätä työtasoa itselle. Ja no, en mennyt heti silloin, minä olin joskus 11 jälkeen, mitähän minä olin 11 hujakolla, kun minä olin siinä Haaparannassa. Niin minä ajattelin, että en minä vielä kehtä. Minä käyn sen Torniossa, motonetisti kävi hakkeeseen. Linnun pelätin leijan pihalle ja sitten mitä minä muuta ostin semmoisen 40 senttiä halakan sieltä olevan tuulettimen kotiin, kun niitä vielä oli myytävänä siinä, niin ihan kaiken varalta semmoisen ostin. Minä ajattelin, no sitten kiertelin muitakin kauppoja siellä Torniossa ja kävin syömässä ja muuta, ja sitten minä ottan, kyllä minä nyt menen lähen tuonne Ikeaan, niin aivan ammuttu täyteen oli koko putiikki. Siis ei parkkiin sopinut auki. Että en lähe. Se on ihan varma asia, että en lähe tuonne ihmispaljon. Niin se jää sitten se työtasohomma, niin sillä minä nyt vielä tillautan niitä paitoja. Se on vähän vaikea mulla tehdä siinä. Painatuskoneella omalla pöydällä niitä painatuksia, koska se on niin kappea, kun sehän ei joku. Onko se 40 senttiä? Miten se 40 senttiä, kun se on leveä? Niin se on vaan vaikea, kun siihen saa koko paitaa niin levitettyä hihoja näkyville siihen, että tuot. Näkee niin keskittää sen painatuksen siihen. Se on niin työläs homma muuten. Ja mulla on semmonen meininki, että se semmonen työtaso, että saa leikata siihen pöytään niin sen 40 senttiä semmosen niin loveen ja saan siihen upottaa sen
sen painotusvehke, että se tulee niin kuin se painotuspinta siihen pöydän tasalle. Sittenhän se on helpompi, kun näkee koko kommeuen siinä niiden. Ja se tolleen, kun se on taitoksissa siinä tuon nykyisen pöydän päällä se paita, niin se on vaikea mitata siihen keskikohtaan enää. En ainakaan minä osaa. Tai saan minä sen mitattua, mutta se ottaa niin jumalattomasti aikaa, että sinne ei niinkään. Ei niinkö vastaavaa hyötyä ole koko hommalla. Niin. Otetaan vielä tälleen tilauksena sen. Ostopalavelu. Siihenpä ei tullut kun se puoli, niin tuosta vielä otan nuo vanhat tukit tuohon päälle. Nauhaut on ihan täytty, niin eipä tuu kärryy. Korkeata tuohon keholla. Enää muuta se on vaan vähän kiikkana aija. Kello painoinen. No. Nyt on aika vasta ötökät häirittämään niinku kunnolla. Terokkele saa vähän niinku tasaillee. Tuolta. Noin, alokka. No. Ja se kun se on asfaltti. Saanko sen tuonne soraalle? Eipä sulla sorraa kun asfalttia siellä. Sen verran oli, että niin leuka alle. Thank you.
niinku tuu harvittaa vielä keti. Pääsee Taipaleelle ja kuuntelemaan tuota kisoa. Oho, sehän tarvittaa. Nokaasta. Koukun nokaasta. Huonot 20 tonnia. No, on mitä on. On mitä on. Se vissiin jotenkin on se, kun lopettaa tuo erään. Se joten, että se kompensoi sitä. Menkää muualle elukaksi. On sitä kuule pikkusen elukoita tässä auto ympärillä, kun se on lämmintu. Niin se alikuorma, tää kun lopettaa erään, niin se jotenkin kompensoi minun käsityksen mukaan. Sen. Vaikka ei tuu täys kuorma. Se on jotenkin vähän semmoinen monen mutkainen. Hyi helvetti, kun nämä haisee pahalle nää. Melko ummehtuneet. Ummehtuneelle, vanhalle kellarille, maakellarille. Ensi viikon loppuna on tiukka tuota sohvaurheilu viikon loppu, kun on no yleisurheilukisat tietenkin näkyy, ja sitten on vielä Irlannin driftikin kisa. Driftmaster Round 2 Irland Mondello Park. Ja sittenhän se on jo heinäkuun 5. päivä, niin Alahärmä. Tässä sinnekin hotelli, tai kahtaa hotelli jostaa sitä. Viime vuonna oltiin hotelli Kivitivussa siinä Lappajärvellä. Lähellä lummuka hiekkakuoppia tietäjät tietäen. Se oli perkele mennyt huhtikuussa konkurssin. Ei pääse sinne. Äkkiä veräjä kiinni ennen kuin tullut miljoona tänne pirttiin. Kuka? Mitä helvetti? Sallan tuo kursulainen leivänteko loppuu heinäkuun lopussa. Voi perkele. Nää viime viikon perjantaina. Oliko se perjantaina, kun minä kävin kaa? Vai torstaa se taisi olla, niin ihan tuoretta oli kursulaista tuolla. Ylitarjalla K-Marketissa, niin loppuu heinäkuun lopussa. Ei kannata, kun isot leipomot
painaa hintoja ja sitten on kustannukset on noussut ja muut. Maailman paras ruisle. No joo, minä palaan tekemään kuorman lähetystä tuossa. Katoo katolla ja kyleillä.